Spyro! Haluatko kuulla salaisuuden? Käytä toimintaa, kun haluat zoomailla ja katsella ympärillesi. En levitä salaisuuttasi eteenpäin. Sinähän siinä. En tiennyt, selviäisitkö niistä ärsyttävistä pikkootuksista. Minua ne eivät häiritse, mutta annan vinkin. Metalliharniska kestää tulta, mutta niistä selviää ryntämällä päin. Et voi rynnätä isoja vihollisia päin, kuten tätä nuijaa heiluttavaa knorkia, mutta pikaisen tulihönkäyksen pitäisi hoidella ne.